Välkomna, kära vänner och vår festpublik och alla inbjudna. Jag skulle föreslå att vi höjer ännu en skål. Och skål, herr president och fru Teller Koivisto. Och välkomna. Bästa vänner, hyvät ystävät. Det är faktiskt fint att idag få framföra kommunens hälsning och samtidigt se vad som har åstadkommit under 15 år. För 15 år sedan ännu, så jag kommer så bra ihåg början och när det här började, så var det sånt här typiskt lite misstänksamt att vad är nu det här? Sedan fanns det också en aspekt då ännu att det här är ingenting att komma ihåg. Och nu då när 15 år har gått och vi ser vad som här har hänt och vi samtidigt vet att det här har skett mera med frivilliga krafter och med entusiasm att försöka bevara en del av bygdens historia, så är det nog mycket fint arbete som här har gjorts. I all synnerhet då man beaktar att ekonomin är ofta ett hinder i det hela. Museet har försökt lyfta fram människorna bakom historien. Det är så att alla människor har en hembygd. Alla människor har en bygd där de har verkat. Och oberoende hur det är så finns det minnen från Degerby. Både från parentestiden och före och efter. Och det är det som man ska komma ihåg, och i synnerhet i dessa tider då attityderna igen håller på att hårdna, så är det här museet och den verksamhet som här har varit en bra påminnelse att man ska komma ihåg att vi alla är människor och försöka komma och förstå varandra. Jo, hej, jag heter Mats Blomqvist och jag jobbar som regionombudsman vid Svenska kulturfonden. Och jag vill framföra Kulturfondens hälsningar och lyckönskningar till Degerby byråd och till Igor. Det här Igor kan man nog säga är ett
praktexempel så vad man kan åstadkomma med god talkoanda och genuint intresse för sin näromgivning. Och det är ett viktigt det här forum för att upprätthålla det här kollektiva minnet. Och det där, jag hoppas att det fortsätter lika bra som det har fortsatt hittills, och det här 3000 besökare per år, det är inte illa. Men det är bara 15 år tillbaka, så kanske det stiger ytterligare ännu, vem vet. Det här själv är jag uppvuxen i Kyrkslätt och vid Porkkala annekterade områdets norra del kan man säga. Så jag har vuxit upp bland igenvuxna skyttegravar och taggtråd som har fastnat i farkubyxorna och det där kanongropar och sånt här bunkrar och det där. Det är sånt som har intresserat mig personligen, men det kollektiva minnet är nog väldigt kort alltså, och det upprätthålls just på det här sättet, så det är jätteviktigt. Tack för Kulturfondens del och lycka till. Minä olen Jari Leskinen, toimin Maanpuolustuskorkeakoulun sotahistorian professorina ja tässä vieressäni on maisteri Pekka Silvast. Ja mikä meitä yhdistää toisiimme ja miksi me olemme täällä, niin kuten tuli jo tuossa todettuakin, niin minä yhdessä maisteri Silvastin kanssa teimme Porkkalan tukikohtaa käsittävän tutkimuksen, tämän tutkimuksen suljettu aika, joka sai kantensa reilut 10 vuotta sitten, eli kesällä 2001. Tämä meidän tutkimuksemmehan liittyi tähän Porkkalan parenteesiprojektiin, jolla pyrittäisiin edistämään alueen matkailutoimintaa. Ja jotta matkailutoimintaa pystyttäisiin edistämään, niin se, mikä täällä todella on kiinnostavaa, on tämä lähihistoria. Me saadaan nauttia nyt erittäin kauniista alkukesän ilmasta, mutta syksyllä 1944 ei kyllä näin hienoja ilmoja ollut. Porkkalan päälle kasautui pilvet ja se tiesi huonoa porkkalalaisille, degerbyläisille ja voi sanoa koko Suomen poliittiselle ja sotilaalliselle johdolle. Kuten tuossa meidän tutkimuksessammekin, niin meillä oli maisteri Silvastin kanssa oma tosin väljä työnjako, mutta noudatettakoon sitä edelleenkin. Eli Pekka, ole hyvä, jos sinä kertoisit hieman tästä Porkkalan tukikohdan sotilaallisista taustatekijöistä, niin minä voisin ehkä lyhyesti puhua sitten muusta, ennen kaikkea niistä poliittisen puolen asioista. Ole hyvä, Pekka. Tämä Porkkalan tukikohta sotilaallisesti, tietysti se oli hyvin painostava syksyllä 1944, kun se tähän tuli pääkaupungin kupeeseen vain tykin kantamaan päähän, mutta käsitykseni on siitä huolimatta, että venäläisillä oli hieman pitemmälle meneviä suunnitelmia tämän tukikohdan suhteen. Tämä ajatus sulkea Suomenlahti vahvoilla tukikohdilla oli peräisin ensimmäisen maailmansodan ajalta, ja tämä strategia oli toisen maailmansodan aikana osoittautunut vääräksi, koska saksalaiset etenivät Baltian halki ja nämä tukikohdat Hangossa ja sitten Viron suurilla saarilla jäivät kauas rintaman taakse ja ne oli evakuoitava hyvin suuria vaikeuksia kokien. Vuonna 1944 Neuvostoliitto luopuikin oikeudestaan Hangon tukikohtaan ja otti sen sijaan tämän Porkkalan. Ja nähdäkseni tietysti ensimmäinen syy oli siihen, että pystytään valvomaan ja painostamaan Suomea tarkasti siitä, että Suomi noudattaa niitä rauhansopimuksen määräyksiä, jotka sille oli määrätty, mutta sillä oli myös muuta sotilaallista tarkoitusta. Ensinnäkin tilanne Baltiassa oli kesällä 1944 heinäkuussa Sinimäen rintaman luhistuttua niin muuttunut nopeasti siten, että neuvostojoukot etenivät halki Baltian kohti Berliiniä ja Kuurinmaalle, Viron saarille ja Itä-Preussiin oli syntymässä suuri valtava motti, jota saksalaiset pyrkivät evakuoimaan meritse kotimaahansa. Ja saadakseen näitä evakuointikuljetuksia
kuljetuksia häirittyä, niin Venäjällä tai neuvostoliittolaisten oli erittäin tärkeää saada sukellusveneet eteläiselle Itämerelle, ja tämä vankasti miinotetun Suomenlahden poikki kulkeminen oli lähes mahdotonta. Suomenlahtihan oli katkaistu miina- ja sukellusveneen verkolla, ja vaikka ne avattiinkin ne sulut, niin liikennöiminen Suomenlahdella oli vaikeaa ennen kuin muutaman vuoden kuluessa Suomenlahti oli raivattu miinoista, ja niin tämä sisäväylä, joka kulkee pitkin Suomenlahden pohjoisrantaa, oli elintärkeä näille sukellusveneille, että ne pääsivät eteläiselle Itämerelle taistelemaan näitä evakuointikuljetuksia vastaan, ja tekivätkin sen Neuvostoliiton kannalta menestyksellisesti, saksalaisten kannalta traagisesti upottamalla 2 suurta matkustajalaivaa, Wilhelm Gustloffin ja Steubenin, kevättalvella 1945 näissä evakuointikuljetuksissa. Toinen tärkeä asia tämän sisäväylän turvaamiseksi, jota tämä Porkkala hyvin paljon mielestäni turvasi, oli se, että Leningrad, joka oli vapautunut saarrosta oikeastaan vasta vuonna 1944 keväällä, niin sen elintarviketilanne oli täysin mahdoton. Elintarvikkeita piti saada keinolla millä hyvänsä, ja niinpä syksyllä 1944 kaikki liikennevät laivat, joita täällä Suomenlahdella oli, otettiin käyttöön Leningradin huollon järjestämiseksi. Ne liikennöivät Ruotsiin ja toivat elintarvikkeita Leningradiin. Eli tällä tavalla tämä Porkkalan tukikohdan yksi tärkeimpiä tehtäviä siinä alkuvaiheessa oli nimenomaan tämän sisäväylän turvaaminen ja pitäminen puhtaana niin, että tämä tärkeä liikenne pystyi jatkumaan. No sitten ajat menivät eteenpäin, maailmansota päättyi keväällä 1945 ja alkoi sitten vähitellen ensin rauhankausi, joka sitten vähitellen kehittyi kylmän sodan kaudeksi. Tämä Porkkalan tukikohta, joka oli alkuun, toimi vanhoilla aseilla, ja täällä nämä joukotkin, jotka tänne alkuvaiheessa tuotiin, niin olivat aika lailla sotaväsyneitä. Joukot, joita tuotiin tänne, ne tuli tuosta Oranienbaumin motista, joka oli taistellut vuodesta 1941 vuoteen 1944 ankarasti saarrostettuna, että ne ei ollut käyttöarvoltaan läheskään mitään valiojoukkoja. Täällä tapahtuikin paljon, jouduttiin vaihtamaan miehiä aika paljon. Mutta sitten 50-luvulla tultaessa kylmän sodan noustessa, niin tämän Porkkalan tukikohdan asema muuttui, sen statusta nostettiin. Aikaisemmin se oli ollut Tallinnan meripuolustusalueen alainen tukikohta, sen jälkeen se muutettiin itsenäiseksi tukikohdaksi, ja komentosuhde tehtiin niin, että oltuaan kommodorin tai everstin alainen, niin se siirrettiin kenraalin alaisuuteen, ja sitten muutaman välivaiheen jälkeen tänne tuli ehkä Neuvostoliiton toisen maailmansodan aikainen kaikkein taitavin tukikohtia ylläpitänyt kenraali Kabanov, joka oli sitten Porkkalan tukikohtan komentajana loppuun saakka. Ja tuossa vaiheessa myöskin aloitettiin uudestaan tämän tukikohdan varustautumistyöt, josta ehkä yhtenä kouriin tuntuvampana esimerkkinä on toi Kabanovin luola, joka on tuolla Hilanmäessä Upinniemen lähistöllä. No, vuonna 1955 siihen tultaessa niin vähitellen kuitenkin huomattiin, Neuvostoliitto huomasi, että tukikohta oli käynyt sotilaallisesti vanhaksi ja tarpeettomaksi. Tykistöaseistuksesta luovuttiin meri- ja rannikotorjunnassa ja siirryttiin ohjusaseistukseen, ja sitä oli riittämiin rakennettu tuonne Viron puolelle ja Baltiaan, jolloin sitten kun poliittiset suhdanteet muuttuivat, niin tukikohdasta voitiin luopua, ja päätös tästä tehtiin vuonna 1955. Nyt mä annan ehkä professori Jari Leskiselle tilaisuuden jatkaa tästä poliittisesta puolesta. Tämä nyt oli hyvin lyhyesti se tukikohdan sotilaallinen kysymys noin suursodan kannalta. Voidaan todeta, että enteellisesti syksyllä 1939 itse Stalin lausui Moskovassa Porkkalan tukikohdan syntysanat suomalaisille. Suomalaisethan olivat kutsuttu sitten Baltian maiden jälkeen syksyllä 1939 neuvottelemaan neuvostojohdon kanssa
niin sanotusti konkreettisista kysymyksistä. Nämä konkreettiset kysymykset tietenkin koskivat rajansiirtoja. Näissä neuvotteluissa syksyllä 1939 Stalin totesi suomalaiselle neuvotteluosapuolelle suoraan, että Neuvostoliitto ei halua Porkkalanniemeä, koska se on liian lähellä Helsinkiä. Mutta sitä vastoin Neuvostoliitto mielellään vuokraisi Hangon, jotta Neuvostoliitto pystyisi sulkemaan Suomenlahden. Näin Stalin totesi. Stalin, jos mikä, hän oli Pietari Suuren perillinen, kun puhutaan sotilasasioista. Näissä asioissa, eli sotilasasioissa, niin bolsevikista ei ollut tietoakaan Stalinissa. Vaikka hän mielellään sen bolsevikin kunniasanan antoikin virolaisille, jotka olivat olleet syksyllä 1939 neuvottelemassa näistä tukikoodista, että Neuvostoliitto ei tule koskaan puuttumaan Viron sisäisiin asioihin. Siitä hän antaa bolsevikin sanan. Mutta sotilasasioissa Stalin oli todellinen, voi sanoa, tsaarin Venäjän perillinen. Hänen mielestään tykistö oli sodan jumala. Tykistöllä tultaisiin ratkaisemaan taistelut, ja tykistöllä tultaisiin ennen kaikkea, järeimmällä tykistöllä tultaisiin sulkemaan Suomenlahti. Mutta hyvä hänen oli nämä ajatukset vesittää